Eli viimeksi jäimme siihen, että päästiin tämä peili-osio tästä, eli tämä sateenkaaritornit. Ja joten nyt seuraavaksi menemme tänne roomalaiset majavat kenttään, jonka tekee Rat. Hörppään kahvia tässä välissä. Mikä mestariteos? Toi reakti. Ja nyt se on minun. Minun. Voi jee! Seis siellä! Minulla on keisari! Sama ääninäytteli. Hyvä on. Päästäkää hänet läpi. Oi keisari, tämä on hirveää! Siellä on Peikko, kauhea Peikko, valtavan lumipallotykin kanssa. Se voi voitte mustata Peikko. hienon linnamme pirstaleiksi ja varastaa kaikki aarteemme. Minun rakas peilini. Minun rakas peilini. Napataan se. Minun rakas peilini. Peikko, napataan se. Antakaa hälytys! Voi paska. Ja ne vetää ton portin pois. Ne ei voinut niinkö tehdä semmoista nostosiltaa. Mutta näköjään vetäminen on niille parempi. Huono vitsi. Mutta tästä tämä lähtee tämän Ratin seikkailut. Nyt hetkinen. Joo. Okei, selvä. No, jatketaan näillä asetuksilla. Sieltä vaan. Oh, herra jumala, mikä ampumismekaniikat tässä peli saa. Paremmat kuin Call of Dutyssä ja Battlefieldissä yhteensä. No niin. Silta työnnetään takaisin ja ei muuta kuin menoksi. Tuo oli puhas vahinko. Anteeksi. Ja heti osumaan. Sitten vielä toiseksi siltakin vielä oli silleen fuck that shit. Veti itteensä, tai se rullasi itteensä sisään. Rullasi itsensä sisään. Ei se auta muuta kuin uudestaan tämä pyörätä tämä pyörä. Siitä vaan vetään timantit alta, eikä tuo välitä yhtään mitään toi toinen. Minä vartioin tässä nytten. Tästä ei kukaan kyllä varmasti pääse läpi. Minä hyökkään, ei saatana, ei osunut. No nyt se osuu! Nyt se osuu! No minä ammun sua takaisin. Homo. Puiks. Nuiks. Nuiks. Nui se vaan kuolee. Siitä vaan vetää timantitkin alta. Nyt mä tiedän miltä tää kuulostaa. Minä olen kaikkien kaveri. Anteeksi jos hajotin jonkun korvat. Herra jumala. Kommunistisotilaita. Yrittävät viedä minun sananvapauden yrittäjänä. Ei, mä lyön takaisin. Oh, pontikkapullo antaa elämää. No ei se kyllä paljon antanut. Puoli sydäntä jäljellä. Tästä vaan rullataan taas nää sillat. Tässä on niin paljon rullattavaa tässä pelissä. No noin. Sitä ei voi näköjään ampua, kun sillä on toi kilpi, joten sitä pitää lyödä turpaa. Herra jumala, kuinka monesti se sanoo sen putkeen? No nyt se kuolee. Ei uskonut. Tästä nää timantitkin vaan kasaa ja sitten vaan jatketaan rullaamista
Yllätys. Nenä vuotaa. Muoto-ongelmia. Höh. Mutta ei anneta se häiritä. Checkpointti. Tässä vaiheessa. No ehkä yksi. Suoraan persuksi. No. Ui. Kuoli. Ja pontikkaa. Ja sieltä vaan lähtee ratti juoksee. Ratti. Portit auki. Rullataan. Ja sieltä seuraavaksi kun kävi lähellä tippua veteen. Kuole. Sieltä niin kuolemajava tyyppi. Mitä? Rullataan taas tää portti auki ja yritetään uudestaan. Koska ei auta itku markkinoilla. Mitä? Tricksotti MLG majaava. 3. kerta toden sanoo. Rullataan taas portit auki ja yritetään. Pum. Nuiks. Ja majaava ottaa osumaa. Ai, ratti ottaa osumaa. Eli rotta. Tiukat kontrollit tekee tästä pelistä. Jännän. Mitä ihmettä se teki? Äsken, en tiedä. Oi, sieltä taas tulee tommonen mörri. Kuulostaa ihan kissalta. Sovitaan, että se on mörri! Mörri juoksee mun perässä! Okei, ne ei oo majaavia, ne on mörrejä. Noniin, muistakaa. Oi, kauhio! Sieltähän tuli melkoinen triksot. Mä en usko, en. Kun mörri teki sen täydellisen triksotin. Sieltä. Siitä sai osuman ja nyt taas tämmönen vaativa hyppy. Pitää ottaa vauhtia. Onko valmiina rat? No niin, nyt mennään! Ei se oikeesti ollut niin vaativa. Tästä vaan rullataan portaat taas ylös. No. No niin, hyvä, että jihaattelet! Oi, nyt kyllä juostaan karkuun. Niin vähän elämää jäljellä. Toivottavasti ei tuu vastaan mitään paskaa. No niin. Älä. Nyt ei. Siitä checkpointti. Tasoloikka. Tasoloikkaansa perään. Jaha. Erilainen skenaario. Voi paska! Nyt kyllä kuolee. Nyt kuolee kyllä ratti. Sori ratti, anteeksi. Annattaa se mulle anteeksi. Ei. No. Sai onneksi täydet elämät. No. Herra Jumala, kun se vaan huitoo sen miekalla. Miten niin et sä osunut? Nui, vodkaa, eikö mikään, pontikkaa. Vodkaa. Ei se yhtäkkiä vaan voi muuttua. Noniin, timantit lentää minne sattuu. Ei se vodka voi muuttua yhtäkkiä pontikaksi. Eikö hetkinen, se meni toisinpäin, voi itse pissessä! No niin, nyt ollaan taas tässä kohtia. Tuolla on toi yksi majaava. Koitapa nyt osua. Onko se niin vaikeet? No kun se tappaa minut, herra jumala. Sä oot huono ampuja. Checkpointti. Nyt ei koskaan! Herra jumala. Taas hikoiluttaa. Ohtasta valuu hikeä. Mikset sä hyppää? You gotta be fucking kidding me, mulla on yksi elämä. Yksi elämä jäljellä. Tällä pitää pärjätä loppukenttä. Mikset sä osaat tehdä tuppalehyppyä? Sä oot niin avuton.
No niin, sieltä taas tulee tommonen. Checkpointti! Miksi tää ei anna mulle lisää reitä? Peli plus. Mä en nyt haluais kuolla. Ei herra jumala. Teitä vaan tulee jostakin. Onneksi sä et välitä, jos mä ammuu sua. Paitsi että jos mä osuusin kerrankin, niin se tekisi ihan hyvää. No. No nyt. Sihti ei oo oikein kohillaan. No. Ja kuinka monta osumaa sä otat? Otatko sä 4 osumaa? Koita. Herra jumala. Älä käy päälle. No. Kuoli. Ai siinä mennytkäänkö elämä. Nyt portit vaan auki ja... Mä en edes tiedä mitään portteja tää avaa, mutta... Jaa. Näköjään se jotakin... Ui saakeli. Näköjään se jotakin avasi. Nyt sä kuolet kyllä. Jes, sä annat mulle pontikkaa. Tää auttaa mua jatkaa elämässä eteenpäin. Todellakin. Ja sinä väistät mua, koska mua ei nyt kiinnosta. Oi. Täällä on taas näitä. Älä tuu mun päälle, plöts. Mä en nyt haluais kuolla teidän takia. Se olisi ihan kiva, jos mä en kuolis. Muuten käy huonosti. Älä. Mutta siis... Sä et vaan niinkö voi ampua, kun mä käsken sua ampua. Nyt! No nyt se ampuu. Nyt sä niinkö tottelet. Nui. Ja mikä on piilossa portin takana? Kaksoisportti. Tödyy. Jaha. Tämmönen välibossi. Ei kiinnosta. Moro. Äläpä kuule yhtään siinä. Kuule yhtään mulle rupia. Mulla on bazooka ja sulla on vaan tommonen paska. Kato nyt, et sä osu. Häh? Et osu. Häh? Come at me bro. Come at me. Oho. Laita tällaista peliä tänään. Ei herra jumala. Se tulee mun perässä. No se ei kyllä kauaa jaksanut juosta. No. Herra jumala. Älä tuu mun perässä. Ja nyt se vaan niinku musiikki päätti olla silleen, oot huono. No. Ei kai siinä sitten. Auta itku. Nyt mennään. Nyt tapetaan se rotta. Ei ku mörri. Ois vaan checkpointti tässä lähellä, niin se olisi ihan jees. Mutta jos mä nyt kuolen, niin sitten käy kyllä... Ei käy hyvin. Nyt pitää olla tarkkana. Mitä? Tää on pimeä luola. Siis musiikki, sä vaan niinkö päätit Mä en osaa puhua. Sä musiikki päätit niinkö erottaa itses vaan. Hyvin sut on koodattu. Ei siinä. Ei jaksa näitä. Mitä? Nyt ei voi käyttää niinkö lumipalloja. Onko tää jotain paskaa? Nyt pitää juosta tän perään sitä idiootia. Koska miksei? Oi, siitä se ottaa ekaa osumaa. Tää on niinkö niin järisyttävää bossi. Siis niinkö, koitapa nyt. Joku korpit vaan hyppii mun periseessäkin. En minä tiedä. Korppi! No koitapa nyt tulla sieltä, että minäkin saan joskus päivän pulukkaa. Mitä ihmettä, otatko sä 4 osumaa? Koitapa nyt... Ota se kunnia! Ja bardit ovat parhaat! Miksit sä osu siihen? Nyt... kuolema.
Melkoinen kenttä. Kuumotus. 49% timanteista. Oho. Kyllä haluan jatkaa, kiitos. Kirjuri, merkitkää historian kirjoihin, että Peikko oli ainakin 12-metrinen. Olipas hauska vitsi.